Sijoituskästi, viikko 3. Tänään on maanantai, niin kuin yleensä viikot alkaa maanantaisin. Heräsin 7.30, joka on mun nykyisen rytmillä ihan liian aikaisin. Ja kävin työhaastattelussa. Joo, nytten mä itse asiassa vielä hion nää mun slaitit kuntoon. Jos kiinnostaa, niin tässä on sneak peek mun näihin pitchdeckeihin, mitä mä tuunailin. Tässä on vähän market outlookia ja tota... Joo, sit mä tein tänne... Katsotaan, sit mä tein tähän niinku tämmösen comps-analyysin. Sitten mä tein football field analyysiä ja sitten tässä on vielä niinku DCF ja tota jotain juttuja, mitä mä sit määrittelin sinne. Aina ei ole niin hyvä ja energinen fiilis. Nyt on aika kärsästänyt olo tälleen vakavasta maanantai. Huomenna meidän pitää mennä Lappeenrantaan myyntipalikseen ja mun juna lähtee 6.53. Tää alkoi nyt tämmöisellä positiivisella fiiliksellä, mutta tänään mun siis aivot on kärtsähtäneet ja mä olen ihan kuollut. Huomenta. Kello on 6.10 aamulla, kuten näette auringon puutteista. Mä heräsin tänään 5.50. Mä tajusin just, että mä kuvasin ton videon pystyformaatiksi tällä tavalla, koska mä oon niin helvetin väsynyt, mitä on just se, että kun sä herät aamun näin aikaisin. Tiedätte se fiilis, että herät vaikka nyt lomalle, ettei mitä herää joskus 4, missä ei niinku mitään järkeä. Niin sitten mikään ei niinku toimi. Mun ihan pöhnäinen olo ja unohtelee koko ajan kaikkea. Mitä nyt meni siihen kategoriaan? Mut tosiaan nyt ideana hyppää metroon, mennä rautatieasemalle, nappaa sieltä bagel ja cappuccino, hyppää junaan, mulla on yksi teamipalaveri siellä. Ja sitten Lappeenrantaan myyntipalaveri. Sitten ehkä kuvataan yksi mainos TikTokki kampuksella ja sitten mä painun takas junaan. Painun junaan, mitä toi tarkoittaa? Mä hyppään takas junaan ja tuun tänne Helsinkiin mäkkiin, koska tän on mun ystävänpäivä ja mä haluan viettää sen tyttöystävän kanssa, niin mä en sit jää sinne. Saavuin Lappeenrantaan ja Teemu Ihanuus tuli hakemaan mut. Niin kuin viime vlogissa, niin mikä on tämän päivän viisaus? Tiistaa 14. päivä, ystävänpäivä. Kerro meille, Teemu. Koittaa olla riitelemättä ystävänpäivänä ja toinen viisaus voisi olla, että... Nyt tulee kaksi viisausta. Kaksi viisautta. Koitetaan olla parempi tekee vlogeja. Se ei ollut niin timanttis sisältöä vielä, niin kuin varmaan huomasitte tossa viime viikolla. Niin joo, jos ette ole huomannut, niin käykää katsoa. Me pyritään kehittymään tässä. Meillä on tavoite vaan, että me julkaistaan niin kuin koko tämän vuoden joka viikko vlogi. Me ei oleteta, että nämä on vielä hyviä, koska mitä Sijoituskästin kautta ollaan huomattu, niin se eka vuosi aika paskaa. Tai silleen niin kuin ekat 10 on ihan perseestä ja sitten yli seuraavat 90 on niin kuin hitaasti paranevia. Me ymmärretään, että me ymmärretään, että nämä ei ole välttämättä timanttia, mutta ehkä silti joitakin kiinnostaa seurata tämmöstä raakaa. Et Teemu koko ajan nyt nostele siellä sormea. Mutta mä oon poliitikkona täällä valmiina, mutta sellainen, että ensimmäisestä jaksoista puheen ollen, niin mä en tiedä, onko se vielä, voisi olla kuvattu, mutta tullaan julkaisemaan sellainen Reagoidaan Sijoituskästin ensimmäiseen jaksoon video Kevinin kanssa. Näette kans, että kuinka hyvä se meidän eka jakso on ollut, kun tässä kehityskaarassa puhuttiin. Joo, kyllä. Vähän pelottaa suoraan sanottuna, mutta sit siinä näette, että jos joku tulee vaikka meille sanomaan 5 vuoden päästä, että on helppo teidän on vaikka sanoa, että tehkää jotain, koska teillä on vaikka noin suuri seuranta, niin silleen, että me tehtiin 2 vuotta ilman palkkaa, tosi pienellä yleisöllä, ja me oltiin ihan helvetin huonoja siinä. Joten se toivottavasti toimii motivaation lähteen jollekin, että alkuun on ihan ok olla paska, mutta pitää vain jatkaa. Niin sit sä et ehkä ole jossain kohtaa niin paska. Siis mun on kyllä ihan pakko kuvaa tää siis. Kattokaa mitä mulla on päällä. Puuvilla takki ja tämmönen vähän niinku kauravärinen turtleneck, mikä tää onkaan suomeksi. Ja kattokaa mitä Teemulla on päällä. Nyt on mätsätty myyntipalaveri varten kyllä. Täällä taas. Tultiin Teemulle Lappeenrantaa kuvaa TikTokia. Mitäs sieltä löytyy maidosta? Siis peruskauppislaisia aamupala. Me aletaan nyt sakkaa tässä kolme. Tänään muuten kävi ihan vitsin hauska sattuma, kun me oltiin Teemun kanssa lutissa menossa syömään. Sitten joku kaveri käveli meidän ohi ja sitten se pysähtyi meidän eteen, otti sen kännykän taskusta, näytti meille, että se on tällä hetkellä kuuntelemassa Sijoituskästiä, sillä oli kuulokkeet korvilla. Se ei sanonut mitään, sitten se vaan osoitti sen näyttöön, sitten se vaan jatkoi matkaa eteenpäin. Eli shoutout
sulle tyyppi, kuka olitkaan. Se oli meidän mielestä huikea juttu. Keskiviikko, sen verran rankat viimeiset 5 päivää ollut ja unta kai hirveästi ehtinyt saada, niin nyt nukuin vähän myöhempään ja tuli vielä tämmöiselle aamulenksulle. Evelit soitettiin äsken, että se mun ihan jäätävä työmaa viikonloppu, johon mä käytin varmaan 30 tuntia lauantai sunnuntai yhteensä, niin en saanut paikkaa varainhoidosta, vaan se veti joku toinen jantteri. Vaikka tää vähän ärsyttää, niin otetaan se vaikka ekstra motivaationa sitten työstää sijoituskästiä vielä johonkin sfääriin, että jossain kohtaa tää on sen verran iso, sen verran vaiuttava, että kukaan ei voi aina kieltää sitä. Ja sitten rekrytoijat, ketkä oli silleen, että valintamme ei tällä kertaa kohdistunut sinuun, niin näyttää vähän idiootilta, niin siihen pyritään. Tämän päivän agendaan on ottaa sponsoreihin yhteyttä ja yrittää saada uusi vieras meille. Mulla on semmonen plääni, että meillä on yksi kaveri sijoituskästin kautta, kuka on radiossa duunissa ja tuntee paljon tuottajia ja meillä sen liukastuu, herran jumala, tää on pelottava. Tuntee paljon tuottajia ja muusikoita ja on paljon siinä skenessä. Niin me haluttais saada Sex Manimien vieraaksi, koska sillä olisi varmaan mielenkiintoisia juttuja siitä, että se on niinku ollut aika frammilla tässä viimeisen vuoden aikana ja varmaan saanut aika nopeasti aika paljon rahaa. Ja miten se on käyttänyt sen rahan, miten se hoitaa sen taloutta ja minkälaista on niinku muusikon talous. Pekti vähän silloin avasi sitä, se oli musta tosi mielenkiintoista. Mä nyt tässä lähettelen viestiä. Vappu Pimiä on yksi, kenet me ollaan haluttu vieraaksi kauan ja ei ole vielä napannut, mutta nyt on uusi vuosi, uudet kujet, niin kokeillaan uudestaan. Se olisi kiva saada enemmän naisia, se on ollut vähän silleen meidän ongelma ja me ollaan saatu sille palautettakin jonkin verran, että saada naisia vieraaksi. Ja se ei ollut siitä, että me ei haluttaisi tai ei yritettäisi, mutta jotenkin tuntuu, että ehkä miehet on jotenkin itsevarmempia tai kokee olevansa enemmän ehkä asiantuntijoita ja sitten naiset on ehkä sellaisia vähän nöyrempiä, on silleen, että no, et en mä nyt tiedä, mistä mä tulisin puhumaan. Ja sitä kautta naiset korkeammalla prosentilla kieltäytyy meidän vieraskutsuistakin, miehet on ehkä enemmän niin innoissaan. Ja sitten toinen, mikä olisi ihan vitsin kova, mistä mä puhuinkin tuossa aikaisemmin, niin olisi Sex Main. Mä itse asiassa sain hänen tuotantoyhtiön yhteistyötä äsken yhdeltä meidän tuttavalta sijoituskestin kautta. Ja mä ajattelin, että mä tässä vähän pohdin, että millä kulmalla mä sitten lähestyn häntä. Ja sitten varmaan kohta soittelen ja sanon, että ei olisi räppäriä heittää. Moro moro. Kevin Van Nesseltä sijoituskästistä. Huomenta. Torstai aamu. 10 minuutin päästä alkaa Ylen kanssa palaveri, joka on kiinnostavaa. Mä veikkaan, että mä en voi ihan hirveästi kertoa, että mihin se liittyy. Joka on vähän tylsä, mutta aika kierrepalo heitti Yle meille ja nyt on palaveri siihen liittyen Teamsissa ja katsotaan, että miltä se näyttää. Ja tässä on laiskamiehen aamupala. Eka hyvin. Ja Teemulle ja mullahan on sitten taas ihan niinku eri syy. Ja se meidän syy niin kuin sijoittaa on aika voimakkaasti myös niin kuin muovautunut, että aikaisemmin se oli ehkä sitä, että se on niin kuin turvallista ja niin kuin varallisuuden kerryttämistä. Ja nykyään tavallaan se toimii ikään kuin semmoisena inspiraation lähteenä tälle materiaalille, mitä me sulotaan ulos. Käyttänyt koko aamupäivän tässä sähköpostien lähettelyyn vieraskandidaateille ja me saatiin ehkä äsken klarattua Vappu Pimiä varmaan niin semmoisen vuoden duunaamisen jälkeen. Että mä oon aina niin puolen vuoden välein lähtenyt viesti silleen, että no entä nyt? Ja nyt se oli silleen, okei. Okay. Mä olin silleen. Iso shoutout Interesille, että laitoitte muuten meidän jakso, mikä me tehtiin Saul Viljanin kanssa, niin teidän etusivulle sinne. Mä muistan, kun mä löysin Interesin joskus ja kelasin, että vitsit on makea yhtiö, niin jotenkin on silleen, että tuntuu huikealta, että nykyään niin kun on päässyt tutustumaan näihin jätkiin, ketkä on tämän yhtiön takana ja näkee myös niin kuin omaa materiaalia niiden kotisivuilla, niin se on aika makea fiilis. Mun vanhalla kännykällä tässä Teemun kanssa FaceTimea sanon. Vittu, käännä se puhelin. Totta. Joo, hyvä pointti. Teemun kanssa tosiaan nytten FaceTimea, sanon moi kaikille. Jep. Yritetään tehdä thumbnailia tuohon meidän vlogeihin ja tässä kokeillaan nyt vähän erityyppisiä juttuja.
juttuja, että mikä toimii ja mikä ei toimi. Teemu, näytä hevosia. Mitä? Hevosia? Näytä hevosia. Kato, siellä on hevosia. Ai vitsi. Kai siellä on hevosia. Nyt on sunnuntai-ilta, jälleen yksi viikko paketissa. Tälläkään viikolla ei ollut nauhoituksia, mutta hyvä viikko. Saatiin klarattua Vappu Pimiän vieraaksi, joka oli tosi magea juttu. Ja vietiin vähän yhteistyökuviota eteenpäin. Mä törmäsin tällä viikolla tosi mielenkiintoiseen videoon ja mä ajattelin, että mä nyt lopetan siihen pointtiin, mikä siinä videossa oli, tai jotenkin tiivistän sen, koska musta oli tosi hyvä. Paljon puhutaan siitä, että miten on tosi epätodennäköistä, vaikka mä oon pelannut kauan aikaa koripalloa ja puhuttiin, että kuinka vaikeampaa sitä NBA:han, että se on tyyli joku yksi jostain miljoonasta ja kaikkea tämmöistä. Ja vaikka kuinka epätodennäköistä on esimerkiksi tulla miljonääriksi Suomessa, sulla on semmoinen 0,03% chance tulla miljonääriksi. Mutta harvoin puhutaan siitä, että miten erilaiset ominaisuudet ja niinku päätökset vaikuttaa näihin todennäköisyyteen. Mietitään nyt, että sä haluaisit olla miljonääri. Se on naamarvoltaan 0,03%. Mutta mitä jos sä vaikka oot tosi fiksu kaveri? Tai sulla on poikkeuksellisen korkea työmoraali? Tai sulla on tosi hyvä idea? Tai sulla on verkosto ympärillä, jonka sä oot onnistunut rakentamaan, niin miten nämä aspektit vaikuttaa siihen, että mikä se todennäköisyys siinä tilanteessa sulla on saavuttaa se sun tavoite. Sen sijaan, että lannistuu tämmöisistä vaikeuksista niin kuin tilastojen edessä, niin kannattaa miettiä, että mitä on ne mun edut, mitä on ne mun kyvykkyydet, missä mulla on semmoinen erikoisosaaminen, että se todennäköisyys ei ole sama kuin massalla, koska kaikki ihmiset on erilaisia ja esimerkiksi jos sä oot vaikka poikkeuksellisen fiksu ja sulla on tosi paljon annettavaa, niin säänsi silleen, että sä tiedät, vaikka paljon raha on ihan sikana korkeampi kuin se 0,03%. Joten sitä kautta kannattaa niin kuin uskoa itteensä omiin juttuihin ja ei lannistu niiden tilastojen edessä, vaikka joskus tuntuukin siltä, että niin kuin toi on hirveän epätodennäköistä. Ei se välttämättä oikeasti ole. Ei mun muuta. Kiitti. Moikka.